Nyt muuten ilmeisesti alkaa sit hajoon tää telkkari lopulle. Se toi äsken tota sammu ja sit se meni uudestaan päälle ja sit se sammu taas ja nyt siihen tuli tommonen punainen viiva tuohon yläreunaan, niin kuin näkyy varmaan. Se on ihan kanavasta riippumaton, että täällä voi katsoa, no nää nyt ei näykään jostain syystä, mutta se näkyy millä kanavalla tahansa. Teemalle kun vaihdoin, niin silloin se rupesi tekemään sitä. Mutta tosiaan, niin en tiedä mikä toi punainen viiva tossa on. Melko erikoista.